Benin leikkauslistaan tuli ensimmäinen vastaus Valtsikan professori Heikki Patomäeltä. Heikki haluaisi ottaa 6-7 miljardia lisää velkaa ja käyttää tämän rahan erilaisiin julkisiin hankkeisiin. Kuten muidenkin velkaantumisen kannattajien, Heikin perustelut kuulostavat alkuun varsin houkuttelevilta. Miksi kärsiä, jos voi ottaa lisää lainaa, he sanovat. Sijoittamalla velkaraha fiksusti luodaan uusia työpaikkoja ja pannaan kansantalouden rattaat pyörimään, kuuluu mantra. Ajatuksena on, että uudet projektit synnyttävät lisää kysyntää esimerkiksi erilaisille palveluille ja työllistetyt ihmiset sitten lisäävät kulutustaan, jolloin syntyy kasvun kierre. Tämä on yksi osa niin kutsuttua keynesiläistä finanssipolitiikkaa, jossa valtio osallistuu kansantalouden tuotannon tasoittamiseen laskusuhdanteissa, kun huonot ajat koettavat. Valitettavasti taloustilanteemme ei ole väliaikainen. Heikko kehitys ei johdu ohimenevistä tekijöistä. Tilapäiset elvytystoimet eivät auta, kun vaikeudet johtuvat kustannuskilpailukyvyn huononemisesta ja talouden rakenteellisista ongelmista. Elvytys voi pahimmillaan johtaa kansantalouden varallisuuden laskuun sekä ulkomaisen rahoituksen kallistumiseen ja vaikeutumiseen. Se heikentää vientisektorin kilpailukykyä pitämällä yllä korkeaa kotimaista hintatasoa. Suomi on jo valmiiksi euroalueen kallein maa. Etenkin palveluhinnat ovat vauhdittaneet hintojen kasvua. Parhaat lääkkeet tähän ovat maltilliset palkkaratkaisut, työn verotuksen keventäminen sekä vapauden lisääminen markkinoilla.